1. Ja lähti. Vasen menee loivana pitkänä. Sinne hae vaan sisään. Ei kiristy pahasti. Tulee oikea tähän vasen perään loivat. Ja oikea pyöreänä ja vasen. Ja sitten tulee etumerkki 90 oikea. Täältä 90 oikea. Sinne vaan sisään. Ja vasen lähtee pyöreänä. Menee täys. Suora. Oikea laatikolta. Vasen siinä on loivalta näet. Ja etumerkki 90 oikea. Vasen pyöreänä lähtee vähän kirraa. Johanna aukee. Kiristyy vähän vasen. Sisään vaan sinne pyöriä. Aukee. Ja oikee pyöreänä. Jatkuu oikeena edelleen. Hae sieltä. Anna vaan. Ja 90 vasen. Vasen sieltä. Se pyöreänä. Oikee tulee perään. Ja vasemmalla jatkuu. Anna vaan. Aukee. Ja oikee perään. Pyöreänä lähtee. Jatkuu edelleen oikeella. Jatkuu oikein. Suoraan menee ja sitten tulee vasen täältä. Vähän pois ja aukee. Aukee. Jatkuu vasemmalla ja sitten tulee oikein perään. No sisään. Noin. Ja vasen on loivaa. Jatkuu vasemmalla oikein perään. Anna vaan siihen. Ja vasen tulee sinne vaan heitä sisään. Aukee. Jatkuu vasemmalla. Oikein tulee alas perään. Anna menee edelleen. Jatkuu oikealla. Menee suoraan. Täältä lähtee vasen. Aukee. Eikö vedä ihan? Vetää. Onko kaikki ok? On kaikki tuolla mittarissa. Nyt tulee tää Johanna. Ja metsästä lähtee oikein. No täyttää. Ja vasen tulee tänne. Näyttää suukko pyöreältä. Rohkeasti vaan. No menee ja vasen tulee pyöreänä. Vähän kiristyy keskeltä. Sitten aukee. Ja oikee lähtee pyöreänä. Ja tulee oikee tänne. Joo, mene. Ja nyt vähän kirraa. No sinne vaan heitä. Ja nypyltä heti vasen. Vähän kiristyy hanaa. Ja vasen täältä vähän kirraa, ei pahasti. Hana vaan aukee. Ja nypyn jälkeen oikee. Ja vasenta tulee perään. Pyöreältä näyttää. Hae sinne sisään vaan. Ja oikee perään. Heti oikee tänne heitä. Ja vasen 90 etumerkki. Asfalttia. Hokku oli jännää. No vielä on asfalttia. Sitten muuttuu soralle tästä kesken kurvi. Eipäs muutu, kun voi olla vähän liposta. Nypyltä menee suoraan. Vasen tulee tänne. Jatkuu suorana. Nypyltä menee vielä suoraan hetki ja sitten tulee. Oi vittu kun se menasa. Ja maalin jälkeen vasemmalle taittaa ajan loppuun asti. Tää mukaan. Joo, rohkeasti. Maali.